Kiitoksia kutsusta tänne ja tervehdys teille kaikille, hyvät ystävät, niin Tukholmasta. Minun tehtäväni kai tässä tilanteessa on nyt sitten tuoda ei niinkään näkemystä siitä, mitä tapahtuu erityisesti vammaispalveluiden kanssa Tukholmassa, vaan mitä keskustellaan ja mikä on ruotsalaisen sielun maisema, kun puhutaan valinnanvapaudesta hyvinvointisektorilla. Tämä haaste nyt tänään on se, että tämä esitetään vartissa ja tätä Ruotsissa on toteutettu 25 vuotta, että puoli vuosisataa tai neljännes vuosisata, mutta yritetään saada tämä menemään yhteen. Ihan lyhyesti siitä, että ruotsalaisia on noin 2 kertaa enemmän, asuvat harvasti ja maahanmuuttajien määrä on huomattavasti suurempi kuin meillä. Tänä vuonna odotetaan tulevaksi noin 80-100 000 syyrialaista tämmöisenä pienenä viitetietona siitä, että minkälaisessa myllyssä yhteiskunta elää. Eletään ehkä hieman pitempään. Ja sitten jos ajatellaan palvelujen organisointia, niin maakäräjät, joita tällä hetkellä on 21, ovat vastuullisia terveydenhuollon palveluista. Ja jos tähän nyt tekisi jonkunlaisen viittauksen tai vertailun Suomeen, niin maakäräjät on sitten tavalla tai toisella heidän ratkaisu meidän sote-alueisiin. Näitä on vaan nyt sitten huomattavasti enempi. Väestömäärä on pienimmällä maakäräjällä on noin 60 000 asukasta ja suurimmalla noin 2 miljoonaa. Ja poikkeuksena nyt sitten meidän sote-ratkaisuihin on se, että maakäräjillä ei ole minkäänlaista vastuuta siis sosiaalipalveluista, vaan sen hoitavat edelleenkin kunnat, joita on tällä hetkellä 290. Kun tätä valinnanvapautta ryhdyttiin siellä sitten pistämään lainsäädännölliseen pakettiin, niin tavoitteena oli se, että vahvistetaan erityisesti potilaan oikeutta. Nyt mä korostan tässä nyt sitä, että Ruotsissa sekä sosiaali- että terveyspalveluissa on mahdollista tai on toteutettu valinnanvapautta, mutta sitä lainsäädännössä edellytetään vain terveydenhuoltoon, jolloin jos nyt sitten hallituksen ja eduskunnan tahtotila viedään maakäräjiin ja kuntiin, niin se tarkoittaa sitä, että terveydenhuollossa valinnan mahdollisuus on löydyttävä ja se valinnan mahdollisuus on se, että onko siellä mahdollista valita yksityisen ja julkisen toimijan tai palveluntuottajan välillä. Ja silloin kun mennään perusterveydenhuollon palvelujen yli, niin valinnanvapautta esimerkiksi kotipalvelussa, vanhustenhuollossa, vammaispalveluissa voidaan toteuttaa, jos kunta on niin erikseen päättänyt. Sitä ei ole millään tavalla rajoitettu tai kielletty, mutta siihen ei ole velvoitettu. Mä selittelen näitä sitten vähän myöhemmin joidenkin konkreettisien esimerkkien kautta. Mutta se toinen asia, mikä tässä on keskeinen, on se, ja mihin on se lainmukainen velvoite, että yritysten etabloitumista, terveyspalvelujen etabloitumista ei ole voitu kieltää enää. Tämä tuntuu suomalaiselta vähän hassulta, koska meillä on ollut aina terveyspalveluissa esimerkiksi yksityiset yritykset. Ei meillä ole käyty tämmöistä keskustelua koskaan. Mutta Ruotsissa tämä liittyy siihen, että vaikka nämä yritykset on yksityisiä, niin nämä toimii verovaroin. Kun sitten meillä yksityiset yritykset, jos niiden palveluja haluaa valita, niin maksaa omasta pussistaan ja saa Kelasta vähän takaisin. Mutta Kela-korvausjärjestelmää ei ole Ruotsissa. Ja kun se
palvelujärjestelmä oli ennen kuin tähän lähdettiin, onko se nyt sitten monoliittinen, oli vain yksi palvelujen tuottaja, niin tässä sitten lähdettiin siitä, että on monipuolisuutta, kilpailua pitää saada ja sitä kautta laatua ja tehokkuutta. Suomessa sitten on se iso kysymys, että kuinka tämä raha nyt liikkuu sitten potilaan mukana, mutta se liikkuu laskutusjärjestelmän kautta. Eli maakäräjät, joilla on oikeus periä veroa, maakäräjäveroa, niin niillä on iso rahasäkki, ja kun nämä yritykset sitten saavat potilaita, jotka valitsevat vapaasti, niin lasku menee sitten maakäräjille, ja sen mukaan sitten raha liikkuu. Se, mikä tässä on ollut problemaattista, on se, että kun näitä maakäräjiä on 21, niin on myös 21 laskutusjärjestelmää. Eli ei ole niin sanotusti olemassa mitään Ruotsin mallia, joka löytyy monista suomalaisista artikkeleista tai keskustelusta, että tämä on Ruotsin malli. Ruotsissa on 21 mallia toteuttaa valinnanvapautta ja siitä, miten se raha liikkuu, miten se julkinen raha liikkuu sen palvelujen tuottajan ja maakäräjien välillä. Ja kun tätä asiaa katselee suomalaisen silmin, niin silloin kannattaa muistaa myös se, että siellä on valtakunnallinen lainsäädäntö asiakasmaksuista ja maksukatosta. Ja tämä koskee aina asiakasta riippumatta siitä, että mitä palveluja hän käyttää. On hän valinnut yksityisen palvelujen tuottajan tai julkisen, niin maksut ovat suurin piirtein samat. Ja sitten maksukatto tulee samalla tavalla vastaan. Tässä vielä sitten yhteenvetoa siitä, että mitä tällä hetkellä ruotsalaiset voivat valita. Eli perusterveydenhuollon palvelut ja erikoissairaanhoidon avopalvelut koko maassa. Se laki tuli voimaan tämän vuoden alusta, joten siitä ei tiedetä, kuinka paljon tätä liikkuvuutta sitten syntyy, mutta että nyt se oikeus on lainsäädännöllä luotu. Ja sosiaalipalvelut kotikunnassa, kuten sanoin, jos kunta on niin päättänyt. Ja jotkut, kuten esimerkiksi Tukholman maakäräjät, jotka on ollut hyvin vahvasti tätä uudistusta eteenpäin vievä, niin siellä on myös liuta erikoissairaanhoidon palveluja, jotka ovat tämän niin sanotun valinnanvapauden alla. Sitten muutama sana siitä, että miten tämä valinnanvapaus on sitten koettu. Kansalaiset arvostavat oikeuttaan valita. On koettu, että laatu on parantunut ja että saatavuus olisi parantunut. Ne, jotka tekevät aktiivisia hoitovalintoja, ovat tyytyväisempiä kuin muut potilaat, mutta näitä aktiivisia hoitovalintoja tekevät yleensä korkeasti koulutetut tai sosiaalisesti korkean ekonomisen tason omaavat. Ja monisairaat ja pitkäaikaissairaat vaihtavat harvoin ja jatkuvuus asetetaan kuitenkin etusijalle. Mutta jos ja kun seuraa sitä keskustelua, niin itse asiassa kukaan ei kovasti kyseenalaista sitä, etteikö minulla olisi oikeus valita sitä palvelun tuottajaa. Mutta ongelmat ovat tällä hetkellä ihan muualla. Ruotsissa oli vaalit syksyllä ja tämä kysymys oli erittäin vahvasti vaalikeskusteluissa esillä. Tuskin se nyt vaalien tulosta ratkaisi, mutta
mutta kysymys on ollut kipeä. Kysymys on ollut kipeä erityisesti siitä syystä, että on yrityksiä, isoja, niin kuin ruotsalaiset sanoo, riskikapitalisteja, jotka ovat tulleet nyt näille hoivan ja huolenpidon markkinoille, ja nämä isot konsernit ovat rakentaneet systeemejä, joilla ovat minimoineet veronmaksun. Tehneet niin sanottua verosuunnittelua, ja ruotsalainen kansankoti on vielä siinä mielentilassa, että verosuunnittelu on itse asiassa siellä kirosana. Sitä ei pidetä moraalisesti sopivana ja oikeutettuna. Ja kun tässä on takana nyt sitten verorahat, joilla tätä verosuunnittelua on toteutettu, niin se ei miellytä itse asiassa ketään. Sitten tähän on liittynyt tähän on liittynyt joka tapauksessa taloudellista rikollisuutta. Laskutetaan semmoisista toimenpiteistä, joita ei ole koskaan ollutkaan, ja niin edelleen. Sitten kysytään, kun mennään erilaisiin asiakas- ja potilasryhmiin, että onko muistisairaalla iloa valinnanvapaudesta, ja mitä iloa on valita palvelun tuottaja? Pitäisikö saada valita palvelut? Tämä uudistus on täydessä voimassaan nyt ollut, vaikka tätä on pohdittu, niin kuin sanoin, neljännesvuosisata, niin itse asiassa 2010 lähtien, ja siitä on hirveän vähän tutkimuksia ja selvityksiä, mutta Valtioviraston tarkastusvirasto on nyt juuri hiljattain tullut esiin selvityksen kanssa, ja lyhyesti ottaen tilanne on se, että juu, palvelujen saatavuus on parantunut, mutta lähinnä puhelin- ja käyntikontaktien tasolla. Uudet terveyskeskukset ovat etabloituneet sinne, missä on vahvat asiakasryhmät, ja kun ollaan erityisesti keskitytty käyntien lisäämiseen, joka on usein ollut se laskutusperusta, niin hoidon laatu ja sisältö on heikentynyt. Nyt tässä ei ole mahdollisuutta mennä nyt sitten esimerkkeihin, avata teille hieman tätä enemmän, mutta se jätetään sitten seuraavaan kertaan. Ja hoidon jatkuvuus on heikentynyt. Todetaan myös, että palvelujen käytön tasa-arvoisuus on heikentynyt. Vähän apua tarvitsevien lääkärissä käynnit ovat lisääntyneet ja paljon apua tarvitsevien vähentyneet. Keskittyminen saatavuuden parantamiseen ja yksityiskohtainen ohjaus on ollut epäedullista paljon apua tarvitseville potilaille. Tällä hetkellä ei todeta erityisiä kustannusvaikutuksia. Eri maakäräjäalueilla voi sanoa, että jossakin on kustannukset hieman noussut ja jossakin hieman laskenut, mutta että tällä hetkellä tästä ei oikeastaan kukaan uskalla vetää mitään johtopäätöksiä. Ja Valtion tarkastusvirasto on myös todennut, että seuranta on ollut puutteellista. Mainitsinkin tuossa jo jotakin, nyt mä tiedän, että tässä alkaa olla kiire, mutta että en malta olla näitä asioita esiin tuomasta. Yksi erityinen pulma on se, että tätä yhteistä laskutusjärjestelmää ei ole kyetty luomaan. Ja nämä erilaiset laskutusjärjestelmät voivat ohjata väärin. Ja ikävä kyllä joudun hyppäämään esimerkkien yli. Ja tässä jo todettiin, että suositaan terveitä potilaita tai suhteellisen terveitä potilaita, mutta että mikä tässä on erityistä, niin jos ajatellaan systeemien ja järjestelmien kehittämistä, niin meidän eettinen ja moraalinen lähtökohta lähtee siitä, että resurssit ohjataan eniten apua tarvitseville. Ja tässä nyt tämä
on ruvennut hieman heilumaan, mutta että silloin kun näin toimitaan, niin järjestäjällä tulee olla tietty valta ja tietty mandaatti. Muuten sitä priorisointia ei kyetä tekemään. Mä kutsun tätä kuvaa sitten, joka on jonkinlainen yhteenveto, niin perusterveydenhuollon ulkoistamisen historian lyhyeksi oppimääräksi. Enkä lähde avaamaan tätä sen kummemmin nyt tässä, mutta tässä todetaan, että tämä keskustelu on alkanut 90-luvulla ja avaan tämän kieltolain, koska me suomalaiset luulee, että kun mä puhun kieltolaista, että on alkoholin kieltolaki, joka tässä nyt on sekaantunut tähän juttuun, mutta kun tämän kysymyksen ympärillä on ollut iso poliittinen taistelu kaiken aikaa, niin lainsäädäntönä se näkyy sitten sen tyyppisenä, että on kielletty yksityisten etaploituminen ja sitten sitä lakia on kumottu ja taas on luotu uutta ja niin edelleen, että kovia välineitä on käytetty, miten tässä asiassa on menty eteenpäin. Ja nyt sitten ruven liukumaan loppuun, niin kun me saatiin uusi hallitus Ruotsiin 30. niin tällä hetkellä ollaan siinä tilanteessa, että me emme itse asiassa kamalasti tiedä, miten tämän uudistuksen kävisi. Mutta olen tehnyt vapaan käännöksen hallituksen ohjelmasta, joka käsittelee tätä asiaa, ja siellä todetaan näin, että lyhytnäköinen voitontavoittelu ei kuulu hyvinvointisektorille. Ja hyvinvointisektorilla siellä tarkoitetaan sosiaalipalveluja, terveydenhuoltoa ja koulua. Hallitus tulee nyt sitten säätämään erilaisia laatulakeja, mutta samanaikaisesti turvataan monipuolisuus ja valinnanvapaus. Todetaan, että lainsäädäntö, joka pakottaa perusterveydenhuollon valinnanvapauteen, kumotaan. Tästä annettiin jo hallituksen esitys, mutta se oli niin huono, että se meni lakivaliokuntaan takaisin. Tätä monipuolisuutta markkinoilla halutaan vahvistaa osuuskuntaperiaatteella ja sitten julkisuusperiaate ja ilmaisuvapaus on tässä tärkeä, koska Ruotsissa on sellainen lainsäädäntö, siellä on Lex Maria ja Lex Saara. Ja niin ne velvoittavat henkilökunnan ilmoittamaan, jos olosuhteet ovat huonot tai on ollut hoitovirheitä tai niin edelleen. Ja nyt kun on ollut yksityisiä palvelujen tuottajia, niin on sanottu, että erityisesti tätä ilmaisuvapautta pitäisi rajoittaa, koska sitten tulee yrityksen mikä tämä nyt sitten on, yrityssalaisuudet tulee auki. Ja nyt tätä halutaan tässä yhteydessä täsmentää. Ja tämä hallitus, joka ei usko siihen, että valinnanvapaus tultaisiin tai yksityisten toimijoiden markkinoilla oleminen tulisi, sitä voitaisiin rajoittaa, mutta verovarojen valuminen veroparatiiseihin halutaan ehkäistä sillä, että avataan tilikirjat, niin kuin pääministeri sanoo, yksikkötasolla, jolloin nähdään, miten se raha liikkuu. Näillä sanoilla joudun nyt tämän tässä päättämään, mutta jatketaan keskustelua Tukholman suurlähetystössä Helsingissä, Suomen suurlähetystössä Tukholmassa, johon olette tervetulleita. Kiitoksia. Kiitos kaikille puhujille.